Hiljaisuuden voimaa aliarvioidaan monien toimesta. He eivät tajua, kuinka paljon elämää, tulevaisuutta ja mahdollisuuksia on tuhottu vain siksi, että ei osata olla hiljaa silloin, kun se on tarpeen tai suotavaa. Jotkut ajattelevat, että kertomalla kaiken kaikille he tulevat läheisemmiksi, mutta kun kaikki hajoaa, he eivät ymmärrä, mitä meni pieleen. Tai on niitä, jotka suuttuvat hetkessä ja sanovat asioita, joita ei pitäisi. Yksi avain tähän on oppia hallitsemaan kieltämme. Stoalaisen filosofian perustaja Zenon Kitionilainen sanoi, että meillä on 2 korvaa ja 1 suu, ja siinä on oltava jokin syy. Meidän tulisi kuunnella 2-kertainen määrä siihen verrattuna, mitä puhumme. Tämän päivän videossa käsittelemme harjoituksia, joilla voit kasvaa hiljaisuudessa. Mutta ennen kuin jatkamme, haluan kertoa, että tämä video on täällä, koska muut ihmiset tilasivat kanavamme aiemmin, pitivät siitä ja kommentoivat. Nyt on sinun vuorosi osoittaa samanlaista rakkautta ja tukea tilaamalla, tykkäämällä ja kommentoimalla videoitamme. Syntymämme jälkeen meidät opetetaan ilmaisemaan ajatuksiamme ja ideoitamme selkeästi. Ensimmäiset sanamme saavat yleensä innostuneen vastaanoton vanhemmiltamme tai hoitajiltamme. Emme aina tajua, että hiljaisuus voi myös olla syvällinen viestinnän muoto. Hiljaisuus voi selventää luonnettasi, asennettasi ja tavoitteitasi, samalla kun se osoittaa kunnioitusta muita ja ympäristöä kohtaan. Tämä voi houkutella enemmän huomiota kuin taukoamaton puhuminen tai aneleminen jonkun kuuntelemattoman henkilön puolesta. Liian paljon puhuminen ja epäselvyys voivat heikentää vaikutusvaltaasi ja vähentää valtaa, joka asiantuntijoilla on. Toisaalta tämä johtaa muiden ihmisten kunnioituksen menettämiseen. Siirtyminen puhumisen tarpeesta kuuntelemisen tarpeeseen on polku henkilökohtaiseen kehitykseen. Monissa ihmissuhteissamme voimme käyttää stoalaisia hyveitä, kuten kohtuullisuutta ja viisautta, parantaaksemme tai ratkaistaksemme suhteiden ongelmia. Esimerkiksi Carlos ja Alex, molemmat ovat myyjiä, mutta heillä on erilaiset myyntifilosofiat. Carlos kiirehtii palveluun ja tarjoaa alennuksia, joita asiakas ei ole pyytänyt, menettäen suurimman osan osuudestaan. Toisaalta Alex, jolla on enemmän kokemusta myynnistä ja tuloista, kuuntelee ja puhuu oikeaan aikaan, kysyen fiksuja kysymyksiä ymmärtääkseen, mitä asiakas todella tarvitsee. Tällä tavalla hän voi myydä tuotteita, joita asiakas haluaa, ja tehdä paljon kauppoja. Avain on puhua vähemmän, mutta kuunnella, mitä asiakas haluaa, sen sijaan, että puhuisit, mitä haluat sanoa. Tämä on varma tapa menestyä myynnissä. Markkinointi ei koske vain myynnin lisäämistä, vaan se voidaan soveltaa myös muihin elämän osa-alueisiin. Hyvä mietiskelyharjoitus on miettiä 3 asiaa, jotka olet menettänyt elämässäsi, koska et ajatellut ennen kuin puhuit. Joskus puhuminen liikaa muuttuu tavaksi. On tärkeää oppia kuuntelemaan ja kehittää tämä tapa. Stoalaisuus liittyy itsekehitykseen ja luonteen vahvistamiseen harjoittamalla mieltä kuuntelemaan 2-kertainen määrä puhumiseen verrattuna. Kohtuullisuus antaa meille mahdollisuuden hallita reaktioitamme ikään kuin käyttäisimme kaukosäädintä. Tämä estää meitä liioittelemasta, puhumasta liikaa tai toimimasta hetken mielijohteesta. Viisaus on kuin kartta, joka opastaa meitä, milloin ja miten toimia tai puhua. Alex esimerkiksi on aina työskennellyt asiakastyytyväisyyden puolesta, kuunnellen asiakkaita ensin ja puhuen vasta oikealla hetkellä. Kuvittele kokeilu, jonka voimme tehdä välttääksemme liiallista keskustelua. Ankkurointi. Tämä tekniikka luo henkisen yhteyden ulkoisen ärsykkeen ja sisäisen vastauksen välille. Valitse ankkuri, kuten rannekoru, muistuttamaan hiljaisuuden harjoittamisesta. Kun olet keskustelussa ja tunnet halun puhua liikaa, käytä muistutustasi. Hiljaisuudellakin on voimakas ääni, joka voi muuttaa elämää. Hiljaisuus tekee sanoistasi voimakkaita ja vaikuttavia. Puhumalla vähemmän ja kuuntelemalla enemmän opit uusia asioita ja muodostat syvemmän yhteyden muihin. Muista, että hiljaisuus on ensisijainen kielesi ja opi hallitsemaan sitä. Jaa unelmasi vain niiden kanssa, jotka tukevat kasvuasi. Stoalaisuus tarjoaa arvokkaita näkökulmia,
opettaen meitä näkemään elämän eri näkökulmista. Hiljaisuus on yksi stoalaisen filosofian vapauttavimmista ja demokraattisimmista hyveistä. Kun puhut vähemmän, tulet immuuniksi välittömille reaktioille. Muista, että jokainen minuutti, jonka käytät auttaaksesi muiden elämää, on minuutti vähemmän oman moraalisen kehityksesi edistämiseksi. Meidän on ymmärrettävä, että on olemassa raja, jota meidän on suojeltava ja ylläpidettävä. Rajausten asettaminen on itsehoitoa, joka auttaa luomaan terveempiä yhteyksiä. Epiktetos, yksi arvostetuimmista stoalaisista filosofeista, neuvoi muistamaan, että kaikilla asioilla on kaksi puolta, se, jota voimme hallita, ja se, jota emme voi. Kun joku tunkeutuu alueellesi tai puhuu kutsumatta, voit päättää, miten vastaat.